Hei vaan kaikille, minä olen Heli Pöyry Suomen muotoilusäätiöstä ja me olemme tänä vuonna yksi Habitaren yhteistyökumppaneista. Olemme mukana täällä Habitaressa osallistavalla vastuullisuusosastolla, jossa peilataan vastuullisuutta sekä yrityksille sopivasta näkökulmasta että kuluttajille sopivasta näkökulmasta. Ja tekemistä löytyy lapsillekin. Meillä on tämmöinen utopia-dystopia-installaatio, jossa dystopian tarkoitus on herättää ahdistusta, ehkä hiukan sitä särkyneen peilin maailmaa ja herättää ajatuksia siitä materiaalimäärästä, mitä vuosikymmenten aikana on meille kerääntynyt. Sitten kun ahdistus on herännyt tarpeeksi, niin voidaankin siirtyä utopiaan, jossa tekoäly on generoinut näkemyksen meidän tulevaisuuden maailmasta. Me ollaan yksi tuote valittu tuonne Utopia-huoneeseen ja se on meidän projektityöntekijä Janna Rissasen sydänpuusta valmistetut jakkarat. Koska suomalainen puu on ainakin se, mikä me kaikki halutaan, että meidän tulevaisuuden utopiassa on. Lisäksi osastolta löytyy ihana tykkäyskoppi, jossa on Lahden kaupungin ympäristöasiantuntijoiden kanssa kerätty vastuullisuustekoja ja vinkkejä kaikkien meidän arkeen. Osastolla voi myös osallistua upeaan yhteisen vastuumme symbolirakennukseen Lahden kaupungin kulttuurikohteiden vanhoista esitteistä. Ja siihen on osallistunutkin jo varmaan 1000 ihmistä ainakin sen rakennukseen. Pääteemana meillä muotoilusäätiöllä on jotain annettavaa kaikille teille yrityksille ja kävijöille. Ja ne on meidän vastuullisuusgrafiikat, jota me ollaan suunniteltu 74 kappaletta ja te saatte vapaasti käyttää niitä kertomaan kaikista vastuullisuusteoistanne. Vastuullisuus on kaikkien yhteinen asia ja Habitaren tämän vuoden teemakin on yhdessä. Tehdään parempi tulevaisuus yhdessä.